Olenko käyttänyt elämäni oikein? Kestänkö minä Jumalani edessä? Miten tämä elämä oikein on mennyt? Onko mitään, mitä olen tehnyt, millään lailla tärkeää ja merkityksellistä? Vai onko se vain oman itsekään minäni tuotoksia? Jumalani, olethan sinä puhunut kauttani? Vai oletko? Sinä tiedät ja tunnet minut, minun syntisyyteni ja syyllisyyteni, ja silti et ole koskaan minua hyljännyt. Aina olen saanut tulla syliisi siinä kunnossa, missä olen. Etkä ole syliäsi koskaan kieltänyt. Sinä ihmeellinen Jumala, rakas taivaallinen Isä. Minulla on ikävä isä. Isä. Urho, hyvä, että sinä tulit. Kuinka sinä voit? Kuulin, että sydämesi on huonontunut. Hyvinhän tuo on huonontunut. Pelottaako sinua? Lähtö tästä tulee. En jaksa maata polttaa, enkä jaksa seisoakaan. Pelottaa, mutta silleen ihan vaan sopivasti. Urho, lupaathan sitten pitää huolta äidistäsi. Tietysti. Minua pyörryttää. Nytkö? Oi Herra, jos mä matkamies maan, lopulta matka nähdä sun saan. Oi jos mä kerran näkisin Herran kunniassa. Mut kaikki hylkää, vaan sinä et. Autuuden särkyneet sydämet sinulta saavat. Osanottoni isäsi poismenon johdosta. Kiitos. Kuulin, että norjalainen Albert Lunde on tulossa jälleen Suomeen puhumaan. Nyt muistan isäni sanat. Urho, nyt on Nikolain kirkon tulossa sellainen saarnamies, että sinunkin kannattaisi käydä häntä kuulemassa. On vaalipäiviä, joilla on arvoa vielä iankaikkisuudessa. Sielulla on vaalipäivä, jolloin se valitsee Kristuksen ja maailman välillä. Ehkä täällä kirkossa on joku nuori mies tai nuori nainen, joka on tienhaarassa. Ystävä, minä tahtoisin sanoa sinulle, jos tänään olet valinnan paikalla, valitse tänään niin, että kun kerran makaat kuolinvuoteellasi, sinä voit sanoa, paljon olen elämässäni erehtynyt. Mutta tuona iltana minä valitsin oikein. No Urho, miltä se kuulosti? Näytät aika miettelijältä.
Olihan se aika luonnollista, miehekästä ja korutonta esiintymistä. Minusta se oli väkevää. Suoraan sanoen aika erilaista kuin mitä olen nähnyt pappien pöntöstä puhaltavan. Kyllähän tuo minuunkin vaikutti. Pitänee mennä muinakin iltoina. Kyllä tuo kummasti vetää puoleensa. Siis tarkoitan tuota julistusta. Kyllähän tässä aikamoiseen painiin joutuu. Meinaan, että tässä luojan liepeillä kuljeskellaan. Mutta ei ihan sisäpiiriin taida uskaltaa. Mennään joka ilta. Katsotaan, miten tässä käy. Ystävä, minä tahtoisin sanoa sinulle. Jos tänään olet valinnan paikalla, valitse tänään niin, että kun kerran makaat kuolinvuoteellasi, sinä voit sanoa, paljon olen elämässäni erehtynyt, mutta tuona iltana minä valitsin oikein. Ei ole ketään suurempaa sinua, isäni, eikä ketään mahtavampaa, joka minua rakastaa. Ei ole kukaan armollisempi sinua, isäni, eikä ketään, joka tuntisi minut paremmin. Sä yksin oot turvapaikkani, suojani. Sä yksin oot ruokani ja juomani. Sä yksin oot rohkeuteni, voimani. Luovutan nyt elämäni käsisi sun. Ei oo ketään suurempaa sinua, isäni, eikä ketään mahtavampaa, joka minua rakastaa. Ei oo kukaan armollisempi sinua, isäni, eikä ketään, joka tuntisi minut paremmin. Sä yksin oot turvapaikkani, suojani. Sä yksin oot ruokani ja juomani. Sä yksin oot rohkeuteni, voimani. Luovutan nyt elämäni käsisi sun. Sä yksin oot turvapaikkani, suojani. Sä yksin oot ruokani ja juomani. Sä yksin oot rohkeuteni, voimani. Luovutan nyt elämäni käsisi sun. Luovutan nyt elämäni käsisi sun. Kuulitteko, että Urho on tullut uskoon? Muroman Urho!
Niin maailma menetti taas yhden hyvän näyttelijän ja kuorojohtajan Jumalan viljavainioille. Ja nyt evankelioimaan. Äiti. Äiti, kuuntele. Johannes 14. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Äiti, mitä minulle on tapahtunut? Kun Raamatusta on tullut minulle aivan uusi kirja. Ennen se oli kuollut kirja ja sen lukeminen sangen työlästä ja raskasta. Mutta nyt ikään kuin jokainen kirjain hyppisi irti sieltä ja puhuttelee aina minua. En tiedä, Urho. Ehkä Jumala haluaa puhua sinulle nyt jotain erityislaatuisella tavalla. Sinun täytyy kuunnella tarkkaan. Urho, voihan olla, että sinusta pitää tulla julistaja. Ei näyttelijä eikä kuoronjohtaja tai edes lakimiestä. Mutta älä tee nyt mitään hätiköityjä päätöksiä. Minä uskon, että isäsi esirukoukset ovat tässä nyt osaltaan vaikuttamassa. Pakkalat, hyvä kun tulitte. Terve. Hei. Terve. Kuinka olet voinut miehesi kuoleman jälkeen? Hetkittäin tuo suru helpottaa, mutta sitten se taas syöksyy minun päälleni ja lamaannuttaa minut lähes toimintakyvyttömäksi. Tiedättekö, välillä kun tunnen syvää kutsumusta ruveta Kristuksen lähettilääksi, siis yhä enemmän ja enemmän, niin välillä tunnen syvää masennusta sielussani. Ikään kuin Kristus ja perkele taistelisivat samassa ruumiissa. Mutta niin se aina on. Niin kuin ystävänne Sylvander sanoi, kun Jumala kutsuu elovainioilleen, ei saatana siitä suuremmin riemastu. Tai jos kutsu muuttuu näyksi, sitä kannattaa sitten totella. Jumala ei kutsumistansa kadu, eikä jätä kesken kättensä töitä. Pakkala, odota vähän. Kuule, mitä mieltä sinä olit siitä, kun minä aikoinaan menin kihloihin sen neitosen kanssa? Tiedät kyllä, ketä tarkoitan. Kun hän oli osaton persoonallisesta uskosta Kristukseen. Minä purin kihlauksen. Uskovaisella pitää olla uskovainen vaimo. Ja nyt eivät opiskelutkaan maistu. Kuule, Urho. Ei tässä nyt kannata hätäillä. Jumalan vastaukset tulevat aina oikeaan aikaan. Hyvät kuulijat, tämä hengellinen murros ja sitä seurannut sisäinen taistelu kävivät niin voimilleni, että hermostoni murtui. Kaikki näytti synkältä ja pimeältä, mutta onneksi
silloin törmäsin henkilöihin, jotka vaikuttivat minuun monin tavoin. Muun muassa Paul Nicolain valloittava persoonallisuus ja elävä selkeä julistus rohkaisivat minua. Sain myös apua Roseniuksen kirjoista, kun löysin evankeliumin. Ne osaltaan pitivät päätäni veden pinnalla. Niinpä pikkuhiljaa elämän rohkeuteni palasi. Uskalsin myös itse puhua ja aloin ymmärtää, että Jumalan lupauksia ei saa eikä tarvitse epäuskossa epäillä. Lukuisilla erilaisilla puhujamatkoillani huomasin, miten heikosti ihmiset tuntevat Raamattua ja sen ikiaikaista sanomaa. Myöhemmin pyysin mielestäni eräitä luotettavia ja syvällisiä kristittyjä tapaamiseen. Herrat, rovasti Kosti Kankainen, rovasti K.A. Saarilahti ja Jaakko Railonkoski. Muistan kokouksessa Kosti Kankainen sanoi. Hän sanoi, emme voi olla nyt tottelematta taivaallista näkyä. Muistan, että Saarilahti sanoi. On oltu Herran edessä rukouksessa ja tultu yksimieliseksi. Railonkoski taas lisäsi. Hän lisäsi, on aika perustaa Raamattuopisto. Johon minä sanoin, olisiko mahdollista perustaa se vanhojen herätysliikkeiden pohjalle? Körttiläiset voisivat hoitaa hengen köyhyyttä. Evankeliset veisivät evankeliumia. Hedbergiltä saadaan evankeliumin kirkkaus ja Rehnqvistiltä rukous. Ja lestadiolaisilta uudesti syntyminen ja rippi. Olisiko tämä yhdistyminen mahdollista? Löytäisimmekö sellaisen yksimielisyyden? Jumalalle on kaikki mahdollista. Mutta perkele ei kyllä tästä pidä. Suomi on sodassa. Rohkaiskaa mielenne, sillä meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan pimeyden henkivaltoja vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Meidän on siirrettävä Raamattuopiston perustamista. Kristus armahda. Armahda meitä, Isä.
Nähdään. Jumala on pilinnamme ja vahva turva aina. On miekkamme ja kilpemme, ajalla varan vaivan. Se vanha vainoja, kavala kauhea, on kivas kiukkuinen ja julma hirmuinen. Vain Herra hänet voittaa. On turha oma voimamme, vääryyden valta vastaan. Me turman vallat voitamme, Herrassa ainoa. Tiedätkös Maria Terttu Tolamo, olen ollut tämän kirkon pappina yli 40 vuotta. Ja en muista sellaista vaihetta, milloin tämä kirkko olisi ollut samanlaisessa sumussa kuin nyt. Nyt tarvittaisiin palaavia herätyssaarnaajia. Nukutussaarnaajiahan meillä kyllä riittää. Jaha, en olekaan pitkään aikaan puhunut täällä Johanneksen kirkossa. Ei sen puoleen, ei ole kyllä mitään sanottavaakaan. Älä huoli, Urho. Kyllä se Luoja aina jotain antaa. Poikani kuoleman jälkeen voimani ovat alkaneet vaan yhä enemmän ehtyä. Maria Terttu, jos sinua ei olisi ollut tukenani heti alusta alkaen, niin mistään ei olisi tullut yhtään mitään. Älähän nyt. Olisi kyllä tullut. Mutta naisten avusta on aina välillä hyötyäkin teille miehille. Oletko sinä taas masennuksen kourissa? No sillähän se Luoja antaa taas minua rusikoida. Aikamoista vuoristorataa tuo sinun elämäsi on ollut. Onkohan sillä ollut mitään merkitystä? Olenko minä saanut mitään aikaan elämäni aikana? Hyvänen aika. Haluatko, että minä luettelen? Satoja herätyskokouksia. Perustanut Herää valvomaan -lehden, jossa on julkaistu ainakin 1500 kirjoitustasi. Perustanut Raamattuopiston. Kirjojasi on julkaistu ainakin 48 kappaletta. Monet niistä aika pieniä. Keskimäärin 100-sivuisia. Kokouksia, puhujan matkoja, saarnoja loputtomiin. Kaiken lisäksi perhe ja vaikka mitä. Vaivaa. Mutta on paljon iloakin siellä muistojen kukkarossa. Niin. Kun olimme vaimoni kanssa Amerikassa puhujamatkalla, niin lehdessä Suomessa ilmoitettiin, että Urho Muroma on kuollut. Oli se surullinen uutinen. Mutta muuttui hilpeydeksi, kun ruumis lensikin terveenä Suomeen takaisin. Niin. Vastustajatkin hetkeksi vaikeni ja huumoripastorit hihitteli. Ei tältä kukaan ennen aikojaan lähde. Olen minä välillä ollut niin ylidramaattinen ja traaginen. Kauniaisten ruotsalaisetkin saivat joskus kyytiä. Jonka seurauksena yritit erota papin virastasi, mutta minä hain erokirjeesi pois postista vaimosi Eevan kanssa. Ruutia sinussa on kyllä aina ollut. Ammuit melkoisilla tykeillä kristiveljiä välillä. Ja he ampuivat takaisin ja täytyy tunnustaa osuvasti. Pienemmätkin tussarit olisivat välillä riittäneet. Minä en ole oikein koskaan viihtynyt näissä papin rätineissä enkä lipereissä. Hyvältä näytät ikäiseksesi.
On näitä hullummatkin saarnamiehet pukeneet päälleen. Mikset sitten sinä? Turhaan minä joskus välillä kokouksissa nyrkillä pöytään löin. Kahvikupit helisi, mutta pysyypähän johtokunnat hereillä. Olisi sinusta näyttelijäksikin ollut. Niin. Joskus antipatian tunteet saivat minussa vaan liikkeelle hyvin epäkristillisen tilan. Menehän nyt pönttöön. Siellä juhlaväki jo odottaa. Marja Terttu, kestänköhän minä Jumalani edessä? Et kestä. Jeesus kestää. Menehän nyt. Mä elän laupeudesta ja armon antimista. En ansainnut mä aututtaa, se tuotin taivahista. Tää lohdutus on ainoa. Mä elän laupeudesta. Rakkaat sisaret ja veljet Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä ihmisen maallinen elämä on perin lyhyt. Jo hetken kuluttua me olemme kaikki viimeisellä veräjällä. Elämässämme kerätty kaikenlainen katkeruus ja anteeksiantamaton mieli vie kadotukseen. Ja vain ja ainoastaan Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kaikki mennyt on pyyhitty pois. Jeesus vie taivaaseen. Rakkaat sisaret ja veljet, siihen voi luottaa. Tämä evankeliumin aarre on meillä saviastioissa. Ja Jumala tarkalleen tietää, millaista tekoa me olemme. Rakkaat nuoret, ilosanoman vaihtokapula on nyt teillä. Se on nyt teillä ja teillä. Minä en enää jaksa. Meillä on saamamme armon mukaan erilaisia armolahjoja. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kuin hänelle on uskottu. Palvelutehtävän saanut palvelkoon. Opetustehtävän saanut opettakoon. Rohkaisemisen lahjan saanut rohkaiskoon. Joka antaa omastaan, antakoon pyyteettömästi. Joka johtaa, johtakoon arvokkaasti. Joka auttaa köyhiä, auttakoon iloisin mielin. Olkoon rakkautenne vilpitöntä. Vihatkaa pahaa ja pysykää kiinni hyvässä. Osoittakaa toisillenne rakkautta, lämmintä veljesrakkautta. Kunnioittakaa kilvan toinen toistanne. Älkää olko velttoja, olkaa innokkaita. Palakoon teissä hengen tuli, palvelkaa Herraa. Toivokaa ja iloitkaa. Ahdingossa olkaa kestäviä, rukoilkaa hellittämättä. Auttakaa puutteessa olevia pyhiä. Osoittakaa vieraanvaraisuutta. Siunatkaa niitä, jotka teitä vainoavat. Siunatkaa, älkää kirotko. Iloitkaa iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Olkaa keskenänne yksimielisiä. Älkää pitäkö itseänne muita parempina, vaan asettukaa vähäosaisten rinnalle. Älkää olko omasta mielestänne viisaita. Älkää maksako kenellekään pahaa pahalla, vaan pyrkikää siihen, mikä on hyvää kaikkien silmissä.
Jos on mahdollista, ja jos teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien kanssa. Juuri näin. En minä yksin ole. Rakastaako kukaan minua sellaisena kuin minä olen? Muuttamatta ja syyttämättä. Tätä kysyn kävellessäni yksin öisellä autiolla tiellä. Näin äitini lämpimät silmät, jotka sanovat kyllä. Kyllä. Ja ryöväri ristiltä kuiskaa kyllä, kyllä. Jumalani, kuljetat meitä, outoja teitä. Ymmärrän sinua yhä vähemmän, mutta tarvitsen entistä enemmän. Olen edessäsi avuton kuin vastasyntynyt lapsi. Purskahdan itkuun jälleen. Ota minut syliin. Ota minut syliin. Keskeneräisenä, mutta Jeesus, sinä olet täydellinen. Sua Jeesus kiitän ainiaan, kun hädästä mut nostit, joit vihan maljan katkeran ja verelläs mun ostit. On autuuteni sinussa.